Oh, loin. Mä en pistä avaa mitään menua. Painanko mä jotkut napit päin vittu? Eiku aah. Se oli mulla väärässä napissa toi startti. Kai mä pystyn elämään sen kanssa. Mitäs mä nyt olin täällä tekemässä? Ilme viime kerran kun mä lopetin, mä katsoin, että toi... Mä voin vähän katsoa, miten iskui tässä kakkoskenessä nää Pokemonit saa levelillä. Mulle selvisi, että vittu Magnetoni ei saa vissi mitään elektrik-iskua. Saatto olla, että saa joku vitun Zap-kannonin, mutta sehän nyt on tunnetus aika paska. Mä ajattelin, mä ostan tuot vitun Game Cornerista sen... Mikäs se nyt on? Tunneli. Se olisiko sun tää kaksi... Mitä? Ai sun 5 tunnelia. Mä luulin, että se oli 500. Oho, näkään. Kyllähän, eihän, kyllä mulla vissiin riittää. Mä enkin tiedä kehtois, mä... Vittu riittää, kun mulla ois. Mä jään vissi ihan nollille, jos mä nyt ostan. Ehkä me... Mä en kuitenkaan opeta sitä heti. Mä opetan sen... viimeistä ennen Elite Fouria, aikaisinta ennen sitä... kasisalia. Eli tässä nyt on vielä pari routeen. Siitä mä tuun mulla vähän enemmän tuu pätäkkää, niin sitten voi tulla ostamaan. Mikä boksi tämä? Mulla ei enää mitään vitu... Mulla ei mitään flying Pokemonia enää. Mä nyt käytän sitä kuollutta Noctowlia. Ei sillä ole mitään väliä. Mä osaan näitä nappia enää yhtä. Ai vittu, tää Graveleri kuoli. Eikö en mulle sano napit niinku päin persettä, kun mä oon tykittänyt sitä, olisinko mä aikaisemminkin puhunut, mä tykitin sitä Suikoden kakkosta, niin siinä niinku neljöstä aukee toi menu ja sit kolmio on niinku cancel. Mä nyt koko ajan painan niitä nappeja, kun mä koitan tässä tehdä samoja juttuja, niinku avata menua ja sellaista. Vittu, no taisikin hakkaa kolmio vähintään kuin 4 kertaa. Nyt tänne. Nytkin pitää yrittää seuraavat routat, että saa napattua joku järkevä Pokemon. Vähän toi... Mitäs mulla nyt on niinku tiimissä? Niin mulla on nää kaksi turhaa täällä. Sitten mulla on niinku käännös 4 Pokemonin tiimi. Jos toi Sudowoodokin on vähän kysealan. Tai niin ei mulla enää mitään Rock-typeja, niin on se nyt ihan järkevä. Kadabra. Kai tää pärjää sen. En... Tuossa olisi vettä. En mä nyt vittu olla täältä ruotuista kalastamaan. Mä en tos minun tavittu oikoreetti. Oh, no tää oli hyvä, että tuli tähän. Vesiäijä, tai mikä vitu vesitreeneri, joo. Kalastusäijä. Kato, tää ei nyt oikein näytä olevan ruohoa missä. Pellossa. Mä periaatteessa
varmaan resistan kaiken mitä sillä on. En oo muuten ikinä nähnyt niinku Remoraidin tota kakkoskinen splitte. Remoraidia ei vissi saa mistään muuta kuin kalastama. Kehtaisin väittää. Octillery on niinku varmaan yks, vähintään joku top 3 kakkoskinen Pokemonit. Mä oon vieläkään myönnä miksi Octillery, tai miksi Remoraidi kehittyy Octilleryks. Se on niinku täys mysteeri vieläkin. En oo ikinä mitään Pokédex-entryä lukenut, niin en tii. Voi vittu, miksi sen pitää tuossa kansenin päällä heti? Onko täällä joku? Tää Icebat niinku eri, oh. Kai mä surffaan tosta itelleni jonkun Pokemoni. Täällä sitä ruohoa. Ei vittu, tässä on ruoho! Ei niin se oli täällä veden keskellä. No vittu, makseri hyvä kylille. No, otetaan tästä joku. No. Bellsprout. On tää nyt varmaan 1000 kertaa parempi kuin... Mikä se on? Toi, miten vittu voi unohtaa Pokemon? Parasekti. Tämä Frappi nyt on vähän perisestä. Tämä tekee Tundershock. Tundershock teki aivan vitusti. Mut just sopivasti silleen samaan aikaan. Noin. Mitä mä vie tähänkään asti napan yhtään Bellsprouttia? Mikä se vika muu? Mikä ne... Bellsprout Victory Bell ja... Eikö täällä on 3 muotoa? Mikä se yhden muodon nimi on? Jaa. Sen nimi on vaikka... Mikä, mä en tiedä, jos se viimeinen muoto on Victory Bell. Victory Bell, mikä se on? Vittu, sen nimi on Pasi. Se on hyvä nimi. Mennään sillä. Pasi. Näkkiä Parasekti boksille. Tai no... Tuo Eeveekin on vähän turha. Siinä mielessä, että kun... Se kehittäminen on... Vittu, mä heitän sen Eeveen pois. Vai heitänkö? En mä heitä. Kysykö Rapurelli, paitsi mulla on muuten väärä boksi. Rapurelli on tehnyt jo tehtävänsä. Muun muassa ei siis mitään, mutta... Mäkin enkö muista, että... Hetki, mikä... Missä vitus on Pasi? Ja vittu, Pasi on väärällä boksilla. Vittu, Pasi, saatana. Pasi sieltä. Sitten vaihdetaan boksi valmiiksi, kun tänne... Mehän napataan tuosta Icepathiltäkin joku. Niin sillä ei muuten... Mitään väliä oikeastaan, että... Kumman mä nyt heitän pois, kun mä saatan heittää ihan hyvin ton Eeveen pois niinku ton Icepathin jälkeen, jos mä saan sieltä jonkun Swinubi. Mä nyt vittu Swinubin otan tiimi, jos mä sen saan. Kuitenkin, tai mä otan minkä tahansa, milloin on joku Ice-isku, niin mä otan varmaan suoraan sen tiimiin. Kuitenkin aika hyödyllinen. En muuten kanssa hiilan. Ei, näin mä hiilas. Veikkaan, toi Magneton ei ole kyllä mikään paras liidi. Eikö tämän, mulla on aika paskat Pokemonit sen Swinubin nappaamisen. Laitan tää turri kärkeen. Mä nyt oletan, että sieltä tulee Swinubi. Kaikki muut tuntuu olevan superia siihen. Mitä muut täältä saa? Toi mulla onneksi oo. Onks tää aina ollut muuten näin pimeä? Mä muistin, että täällä olisi paljon valoisempi. Joo, teki mut ihan vitusti. Ah, noni. Noni, vittu. Mä sanoin, että toi on mennyt, kun se...
toi voittajan valinta. Toi kun me pidetään hengissä liikaa asti, niin me voitetaan. Mikäs me voit? Mikä se... Se on Pilos vai, niin se tokamuoto. Tai se käy tässä pelissä viimeinen. Eli sen nimi on joku... Pilo? Mikä eläin toi se on? Se on joku puhveli. En mä tiedä. Nimi on... Eikö se on Pilos Vain? Mikä on Swine? Ne on Pilo... Pilopoi. Noin. Vitun Pilopoi. Meillä on vähän grindattava. Silleen periaatteessa. Mä tiedän, että mä nyt varmaan menen suoraan vaan tonne... routelle, mutta jos mä olisin fiksu, niin mä menisin... heti grindaama. Mulla olisi nyt koko tiimi silleen käyttökelposi. Tääkin nyt varmaan heti, että tuolla olisi EXP-sarja. Koska toi nyt on aika... varmaan kaikista hyödyllisin tuolla ensisalilla. Jos mä sen nyt levutan hyvin. Joka mulla nyt on kärjessä. Uros. Rauman morjens on ihan hyvä. Tappaa ne tsubaltit ja... No se nyt tappaa kaikki. En saakaan täältä saada vissiin waterfalli. Mun mielestä oli vähän se kyse, että se on vaan niinku sellainen random pokepallo, mistä sen saa, niin... se on aika helppo vissiin missata. Veikkaa, että mä kusin sen. Tää on aika iso tää ruutu nyt, missä pitää liukua, niin ei oikein enää, että... Meidän pitäis niinku tohon päästä... En mä tii. Mennä, yritetään vaan. Mietti, osaako porukka sitten niin miettiä, että se jää pusle. Mä ainakin vaan niinku vaan... niinku brute forcea näin läpi yleensä. Ei mulla aivot riitä. Mä menin tästä. Ja sit mä kusin sen. Oliko täällä se waterfall? Toi on se. Niin waterfallihan kyllä tässä ihan paska. Hetkinen. Ok. Kuaksiri enää mä saan waterfalli. Mikähän logiikka tossa nyt? Mä veikkaan, että siinä ei ole mitään logiikkaa. Mun vesipokemon ei saa vittu waterfallia. Voitko nyt osua? Ei pysty. Noin. En mä sitä tarviiks itseasiassa waterfallia tässä mihinkä. Silleen periaatteessa. Jossain niinku muissa peleissä on ehkä jossain Victory Rollin loppupuolella just joku, tai alussa on joku waterfall kohta, että sinne pääsee vaan waterfallin. Ei sitä niinku oikein tunnu tarvii, niin eihän sitä oikein muutenkaan tarvii missään pelissä mihinkä. Pitää vaan kuvaa vesioreja, millä mä heitän Whirlpoolia tuon. Hetki piti miettiä, että onko mulla strengthi.
Painu nyt heille. Miksi mä tappelen näitä vasta? Ai niin, ne on expan takia. Ne on kuitenkin ihan hyödyllinen. Ne periaatteessa. 84 expa on tosi hyödyllinen. Ihan game changeri niin sanotusti. Tai mä tää jotenkin työnnetty tohon rööriin. Olisiko jos mä jotenkin tuolta takaa työnnän tuon? Ei mä saa ton... Okei, nyt mä en koske sen. Mihin vittu mä ton kiven työn? Mä voin laittaa tunkeen sitä ton ihan ylös, kun sitten mä en voi tästä nää työn tästä alaspäin. Veikkaa, että mun ainakin pitää työntää sitä alakautta. Joo, nythän mä saan sen. Pusle jumala iskee jälleen. Sitten tämä. Se ainakin pitää työntää tähän. Nyt ei kosketa kasi. Eikö sen voi vielä työntää noin. Ai tää olikin itse aika helppo. Työnnetään nyt toidosta alta pois. Tai yks niitä harvoja kertoa, mutta kun mä ehkä jopa saatoin saada ekalla tällaisen puzzlen Pokemonista tehty. Okei, no itse asiassa en kyllä vielä ala sanomaan, kun viimeinen on työntämättä. Paitsi että tää kyllä näyttäisi nyt olevan aika taputeltu. Joo. Yleensä tulee jotenkin kustua aina vähintään se kerran. Olikohan tää itseasiassa niinkin lyhyt paikka, että tää loppuu tohon... Nyt kun noin kivien avulla päästään tohon keskelle. Speediä. Ja mulla ei oikein kukaan tiimissä tarvii speedi. No tosta. Hetkinen. Hetki, mitä vittu? Enkä mä nyt vaan tajun. Tästä. Toi joku. Ai niin pitäis mennä näin. No on meni väärinpäin. Vittu miten hyvä palkinto. Yksi full hiili. Rocksmashia mulla ei oo. Vaikka tuolla seuraavassa kaupungissa olisi vissiin move deleteri. Eiku, joo. Vittu onneksi tarvii Rocksmashi. Vaan Nevermelt Ice. Nyt se on ihan helvetin hyvä tuolle Swinubille. En muuten ikinä kattonut mitä iskuja sillä. Aika hyvät. Se on kyllä toi varmaan saa Ice Beamia levelillä. Ja tässä ei oikein saa Ice Beamia niinku TM-läkään mistään varmaan. Joutuu vetämällä Blizzardilla, mikä menee ohi joka kerta ja sitten kuolee. Niin mielessä vähän ikävä. Mihin mä yritän mennä? Eiku, niin mä tulin tuolta ylätikapuista. Tässä on joku pusle. Mikä? Jynksi.
Mikäs TM tää? Onks tää ihan turha? Mikä se on? 44? Aika hyvä. Restil voi... Mä oon miettinyt, että sillä voisi jotain tehdä, kun mä kuitenkin pelaan niin säännöllä, ettei saa hiilata matsia aikana, mutta... Sit se on vähän paskauksista nukahtaa. Sitä nukahusta ei saa hiilata, kun ei saa hiilata matsia aikana. Vaikka sleep talkkikin on kyllä olemassa, mutta se on myös vähän paska, niin... Siinä menee se yksi lotti, että se voi vielä pullata sen restiin sieltä, niin... Mä näyt vähän riskillä tolle 20 level Svinubille. Ei ole vissi saatu yhtään leveliä sitä aikana. Inventori alkaa kyllä kohtuulle täynnä varmaan. Mä en tässä kyllä jotain trainerit. Ei, onks tää trainer? Sali on vissi joku... Varmaan just joku 40 levelinen. Tai ainakin se liideni paras. Ja nyt vähän tyhjentää niitä itemeensä. Ei voida tehdä yhdellä parlyshiilillä mitään, eikä noilla. Arp-piikkikin on vähän turha. Kyllä näet TM. Onko tossa niinku PC:llä joku niinku itemiraja? En mä... Luulisin nyt olevan jostain tossa inventorissakin joku itemiraja, niin... Myydäänkään täällä full heal. No ultria myydään ainakin. Myydään vielä se max revive. Mitä sit sanoin vähän? Onks tää move deletä? Ei mulla ole kyllä mitään iskoja, mitä mä haluan poistaa. Ainakaan... Luultavasti. Voi vittu, mä speedrunnan jonnekin routelle. Napataan tästä nyt sitten joku. Onks tää suhtu route? Mä ollaan vissi jos 4/6 napattu sen peli alussa joku. Tää. Mun mielestä tässä on ainakin Gligar ja jommaskummas versius. Ja Ursaringia kans. Tuli muuten vähän riski jos karku. Ah, no niin, Gligar. Milläs vitulla mä sen nappaan? Mä en tiedä, kestääks se low kikki. Yhden... Mä en tiedä, jos se on vittu earthquake, niin kyllä... No vittu, mä heitän tää testi. Okei, se on quick attack. No nyt ei low kick tee vittu mitään damage. Se olisi varmaan jo tehnyt... Jonku Chrome Discos siellä olis. Tää on kyllä hyvä. Tuli... Mulla oli Gligar viimeksi tiimissä, kun mä palasin hardcodin läpi. Ihan silleen... Kasuaalisti. Ja oikeastaan ei saa kehitettyä niinku hardcodin ennen liiga. Niin mun piti vetää vaan perus Gligar. Kyllä se oli ihan hyvä. Mulla olisi joku Swords Dance ja Earthquake, niin... Mä en ole laittanut ultria, kun niitä saa ostettu. Noin. Ne on... Laitan nimeksi joku...
viituri. Se on hyvä. Miten, missä täällä on? Tossa. Noin. Tuo on kuitenkin 2 groundia, niin tällä hetkellä on se tiimi. Oho, en ole ikinä nähnyt, vaan pitkä otin kaa tota... Mikä toi? Sprite. Sekin tuossa Klaikarissa on vähän, että se ei varmaan kakkoskeen, niin se oikein saa mitään iskuja levelillä. Se on vähän turha siinä mielessä. Tavaraan kuin Fury Cutteri ja... Jos se on tosi hyvä tuuri, niin saa kuin Wing Attack. Tupla Vartort. Tää on vähän paskaroitu, kun tuossa on näitä letke. Joutuu vetää tämän monta kertaa. Ei nää gravelerit kaiken mikään paras niinku... Kun meidän pitää tälleen rootella, että... Ai Dediurus! Mä en muista, että Goldissa saa Dediurusa, enkä Klaikaria. Mä muistan, että ne oli just jotenkin eksklusiveja. Olisiko ne vaihtanut sitten niin remakeihin? Se varmaan on. Ei mulla mitään flying. No ei toivonneksi tee mitään damage. Vähän harmittaa, että en saanut tuo Dediurusa. Okei, sekään... Sillekin saas ne elemental punchit, mutta nekin on sille ihan paskat. Kun ne on spesiaali. Onks tää Dark Cave? On varma. Kaataan vielä. Oh. Mä muistan, saaks tuolta oikeesti mitä. Mikä periaatteessa, jos sä et vielä tule keuduneen, niin testaa... Onks täällä... Mä en kattonut sitä krääsisku. No vittu, ei tietenkään. No. Niin tää on ku... Taas mä oon voinut hakata vähän aikaa sitten tänään. ei tän nytkin mitenkään varmaan... Ei varmaan tosta Dark Cavesta ois jotenkin päässyt tähän aikaisemmin. Kattun yhden keududen miehen. Aina tää on ihan perisestä, kun meillä ei mitään flyingia. Joutuu aina kun menee ton, niin joutuu mennä tänne ja hakemaan boksilta. Tää boksikin on vähän tämmönen. Mä jätän sen nyt siihen. Tähän. Ja poistaa vaikka toi. Toi vähän harmi, että toi Noctooli kuoli. Sillä olisi varmaan liikassakin tehnyt jotain, kun siellä olisi fighting äi. Jolla kyllä taitaa puolet olla tai stiilikseen, mutta... No mun mielestä se oli vähintään kuin Oniksi. Ja siitä on ainakin varmaan, että sillä ei full fighting tiimi ole. Koitetaan mennä vähän tuot vasemmat. Pääseekö tännekin Dark Cavesta? Pitäisikö ehkä käydä tutkii toi jossain välissä? En mä kyllä halu. Kun siihen tarvii flässin. Tämä persästä. Vittu mä hyppäsin väärää. Noni. Oh, pikku räjähys. Meidän grindeltaisi tässä nyt ihan niinku pieni hetki. Me nyt kuitenkin joutaan mennä vaan takaisin Pokecenteriin hakemaan se Fly.
Jos... Jotenkin tosi hitaasti levuttuu toi... Ilosva... Eikö mikä... Mikä tän ekan muodon nimi on? Svinubi. Sehän se oli. Kuulis, kun se on niin pieni levelinen, että... Tääkin nyt se seminopee levuttuu tää kuaksille, niin... Olis, että se nyt levuttuisi paljon nopeammin. Kummasta me meni viimeksi? En ainakaan tästä. Voi vittu, just loppu. Surfit, kun tulee golemi. No perileitä, mitä? Jokin vähän kuin niillä aprikorneilla, kun ei niitä vittu jaksa ikinä käy tekemässä, kun pitää mennä sen yhteen tiettyyn kaupunkiin ja... Vielä, etkä, onks tääkin Dark Cave? No vittu, se onkin vähän isompi paikka, kuin mä muistelin. Pääsee joka paikkaa sieltä. Niin kun pitää mennä sen yhteen kaupunkiin ja siellä... tehdä niitä vittu aprikorneja, niin... Se on vähän työma. Sitten kun niitä ei saa heti, kun siinä pitää odottaa kuin aika, että saat yhden pallon. No edetään tossa sama. Nyt vois vähän keskittyä, että mihin me mennään siinä. Siis ledkessä. Toki vois periaatteessa pitää ton pöllön mukana ja ottaa sä lentää sillan takaisin, mutta mieluummin pitää jotain niinku hyviä pokemoneja. Niin vaikka periaatteessa mä en tuon pelosporotille tee mitään, kun se on turha. Ei se saisi expaa, kun mulla on se exp saada toisella. En mä nyt. Mä nyt on kyllä ihan väärä liini. Mä hyppään tänne. Mä hakkasin tein. Kyllä mä ehkä jo saattanut hakata tästä kaikki. Jää nyt vaikka tähän grindaan. No, graverit on vähän. Jos sä tuo magnitude, niin kyllä sä paljon tekee. Ja jos sä tuo kriittiräjähys, niin sekin voi olla vähän brutaali. No Teddy on saanut spriteä, totakaan mä en muista yhtä. Se on ihan hauskan näköinen. Täällä oliko se, että ne vaihteli niitä eri versioissa? Mä muistan, että oliko Goldis ja Silveriskin erit, vai oliko se vaan, että Krystalli ne teki erit? Jossain on näissä, jossain ainakin ero. Tää on mä nähnyt niitä muita. En oo kyllä ikin eläin sen kertaa, kun on pelannut Silveri. Eikä nää mä tarviikaan, kun tässä on nää eksklusiot, mistä mä just tykkään, niin... Kun mulla on Goldi, mulla on niinku fyysisenä. Ei sit Krystalli, mä oon joskus emulaattorista pelannut, kun se on se uusin versio. Ei oikein Silveriä tarvinnut. Ja kyst varmaan... Joo, no siis. Tästä tuli just ihan vitu vaikee tästä pelistä. Mun eiks toi... Mä nyt mä nopeutin, mä lähden, että oliko se kriitti, vai mikä siinä kävi?
Mun mielestä on aikaisemmin kestänyt ihan hyvin noin Explosion. Tai se on, en mä muista väärin. Joo, no nyt, ei, nyt ainakin selvisi, että tonne ei mennä vittu ikinä enää grindaamaan. Vitun graveleri. No nyt meidän niinku tiimin paras kuoli. Siinä mielessä vähän hanurista. Laitetaan sieltä tuo Mystic Waterin pois. Joo, et nyt niinku peli vaikeutuisi niinku vitusti. Mä sanoisin, että meillä oli hyvät voittochanssit tähän asti. Onks me edes mitään Waterin enää? Täällä muuten mitään iskui. Ei mitään. Hetki muuten, mähän saan... Mä en omasta mielestäni ole napannut tästä... tän kaupungin tosta surfikohasta mitä. Se on mun mielestä ihan laillinen. Kuitenkin mä oon joskus kalastanut tästä jonkun ja mä en muista. Joo, toi mulla oi jo. Vois kyllä tappakin, että ne saa sitä expa. Ei sen tää räjää. Oli kyllä vittu, mä en tiedä mitä mä ajattelin, kun hakkasin vittu gravelereen. Grindasin vittu gravelereen. Tän tentakruelihan mulla jo. Ei vissiin tätäkään tahtia. Miten punaisilla heltit paralyysissä on joku 10 leveliä pienempi ja ei jää. Noin. Joo. Kyrysä. Kyrysä. Noin. Ei vittu. Mä nyt jonkun niinku... Water-typein iCloud pakosti tarviin. Pakkohan sen totta. Ja sitten takaisin. Mennään grindaamaan siihen Icy Pathiin. Koska on vittu pakko. No Sudo Wood on varmaan mentimme ainoa, joka kestää sen räjähyksen sitten periaatteessa kuin se resista. Ja varmaan tää Magnetonikin. No niin, että tää tulee uusi tiimin kärry. Kyrysä. Nyt mä kyllä googlaan. Pokemon Gold Water Stone. Oikein pulpapedi. Mikä vitun Siikottake? No Siikottake on Cerulean Citystä johonkin suunta. Se on vähän kuin Cerulean City on vittu kantossa. Tää on ihan killeri movesetti meidän Tentacruelilla. Mä en mä tiedä, onks me ollut Tentacrueli. Mä en muista, kehittyykö se mun... Ah, tääkään saa Waterfall. Ei se mun Tentaculi koskaan tainnut kehittyä. En mä sen kuoliko se, vaan onks se mulla tuolla boksilla istumassa. Mun Tentac... Tuli muuten mieleen. Joo, täällä on joku surffikohta. Meillähän ei muuten ole Magikarppi. Joo. No, kärry. No 7 level Magikarppi. Laista sen mitään. Oho. Ne tuli massiiviset expat. Näin edes vinupeli ainakaan mitään kunnollisia iskuja, että ne vaan turvallisin mieli hakat. Ei oo kyllä mun kanssa vinupilla.
Mutta voisin nyt käydä heti googlaa, saako se Svinubi mitään iskuja. Vähän pelottaa, että se ei oikeastaan saa yhtään mitään. No saa se Blizzardin levelillä. Vähän myöhään kyllä. Ai ja Pilos vain saa vielä myöhemmin. On toi Border Snowkin aika hyvä. Niinku sellainenkin mun selvisi, että niinku Ice Beam TM ei vissi olisi olemassa. Sama juttu Thunderboltin kanssa. Siis on vähän paska, kun kukaan ei opi niitä leveleilläkään, niin mä otan nyt vähän turhaa. Ton mukaan ainakin Serebin mukaan Krystallissa on Move-tutori, mikä opettaa just Ice Beam, mitä nää, mutta se on nyt pakko se Blizzard, mutta kun vitun TM maksaa kuin miljoona. Svinubi saa sen oliko se 46? Että se kehittyy 38, kun se oli. Mut sitten Pilosvani saa 56 Blizzardi. Mut kyllä nyt sille heittää Nevermelt Icea ja Powder Snow, niin kyllä se nyt varmaan jotain damage johonkin Dragonairiin tekee. Toivottavasti. Vähän meillä olisi, olihan me se Ice Punchikin tiimissä joku 5 minuuttia sitten. Mitä mä teen? Vedin vaan rinkiä tossa. Tätä ei oikein villeen tuu. Onks et niitä ei tuu, kun mä liuvu? Joo, sehän se on. Niin tästä niitä pitää ottaa. Paljon se Sudowoodo oli se? Joo. Ei edes niinku 29. Varmaan ollaan 10 level Abrallakin on parempi. Mun joku Pokemon on tällaisen Jynxille kuollut. Siellä Aissalilla. Enkö muista enää mikä. To take down. Aika hyvä. Niin muuten toi ei kanssa saa mitään Chrome-iskua. Ainakaan mitä mä nyt katsoin. Toi Pilosvain on oikeesti ihan paska. Se pitää olla meidän vittu kärry. Se ei saa mitään iskuja. Se on vähän tässä kakkoskenessä kaikilla. Kukaan ei saa mitään levelillä. Siis kukaan ei saa TM-lläkään mitään, kun niitä ei oo. Ketä ei saa kehitettyä, kun ne on vasta jossain kanton puolella ne kaikki kivet ja on aika brutaali. Kyllä mä ehkä niinku Pokemonien perusteella voisin liikaa voittaa, mutta iskut on sitten vähän mitä on. Tää grindaaminenkin on vähän kipua, kun täältä ei tuu mitään. Tulee sen tää kolbatteja eikä tsupatteja. Tai sen pienen lisämäärän expa. Oho. Laisin jollain muulla vaihteeksi. Eihän niin ei hakatakaan kun tiimi oli ihan paska. Mä en hakata itseasiassa tuolla. Eikö niinkö, täällä on niitä kolbatteja, niitä uros pärjää, kun se on pelkkiä fighting-iskuja. Myöskin periaatteessa opettaa sen strengthi. Sillä olisi jonkin asteinen coverage. Niin low-kikki oli parempi kuin karate choppi. Mun mielestä oli näin. Tai en mä kyllä mitään coverakeja saa normaalista. Tai niin, kyllä se voi hakata jotain psyche. Tai kaikki, varmaan just kaiken mikä resistaa fighting, niin ei varmaan resistaa normaali. Kyllä alkaa pp:t vähän loppu.
Ja nyt tää voi katsoa kaikki, kun ei ole mitään Chrome-diskuja oo. Minkä leveli se on? 21. En mä kyllä usko. Mietit, että mä voisin kyllä periaatteessa hakata noin jo tuolla Swinubilla. Kyllä muutenkin näitä muitakin pitää grindata. Mä en nyt kyllä katso, mikä leveli se salilla. Pokemon Gold Gym. Level. Se repii. No siinähän se on valmiina. Käyty ennenkin. Ai sen paras on 40 level Kintra. Niin nyt jäi se siihen edes aissi paljon teho. Ai niin, siellä on vittu 3 Dragonairia, niin noita vittu Ice Beamia ja Surfea ja tollasi. Joo. Veikka, että nehän vitää tuossa salilla. Ei mulla niinku... Tuo Machoke periaatteessa tekee siellä jotain ja... Muuta aivan turhi. Mun varmaan pitää vähintään. Mä ajattelin vähintään tänään läpi, mutta... Kyllä nyt vahvasti näyttäisi, että mä nipin opin vähän tässä salin läpi. Pitää grindaa aika jotkut hurt levelit. No. Nyt periaatteessa tää... Mä vaan tää. Mennään nyt hiilaamassa. Periaatteessa toi magnetonikin ehkä jotain voi tehdä. Ei siihen aika kenelläkään mitään superia, mutta... Ei silläkin ole vaan toi Swifti, mille vetää. Se kyllä periaatteessa Thunder Shockilla voi jotain tehdä se Kintralle. Mut sekin on Thunder Shock. Se on sen 40 poveri. Kyllä sekin on vähän paha. Paralyys. Pikku konfyys. Tuu, tätä ei tuu ikinä mitään. Ihme ne vieläkään tehnyt Pokemonin mitään siis diskuu, mikä niinku, tai itemiä, mikä puussais niinku vaelten kontrareitti. No, Sweet Sentti ainakin nykyään vissiin forsaa niinku enkontteri. Mut... En mä nyt tiedä, onko senkään niinku että pitäis mennä tonne menuun ja käyttää se joka kerta, et ei sekään kovin nopea taktiikkaa. Tyynks. Mä lähden kyllä karkuun. Karkuun ja full heal. Mulla on varmaan vieläkin jotain paikkoja, mistä voisin... Saisin napata jonkun water type. Pitää ehkä katsoa vielä ennen kuin mä oon grindattu Tentacrueli. Olisiko mun mahdollisuus saada joku vähän edes parempi. En mä noista kaupungeista ainakaan varmaan mistään napannut mitään. Tähän grindat, tässä on helpompi juosta. Oho. Mä en tiedä, mä kokeilen, että nyt on low-key aina niissä Vinubeihin, mutta on noin rokiskutkin superi siihen. Kai mä oon jotenkin takteisesti säästänyt noin PP:t noihin kolbatteihin. Nois usää vie expa. Hän vaikuttaa, että jotenkin tulee tosi hitaasti näitä enkontteleja. Missä tässä olisi hyvää suoraa, missä voisi juosta? Niin monesta kohtaa putoaa tonne vitu jää.
vittu vuosia kesti toi tappelu. Näin, niin täällä on strengthi. Mä voin hakata täällä noin kolpasit. Täällä nyt kuitenkin pitäisi aika hyvät levelit saada, kun tää on varmaan se meidän team paras sinne salille. Mä en muuten, mä en viimeksi tain puhua, että mä kävin muokkaa tätä romia, että se on trade-evoluutios, mutta mä en sit käyn. Mä ajattelin, että se olisi hauskempi vetää vaihtaa taas ihan niin, niin pure vanilla goldi kuin voi olla. Te olette oman vikaan, kun nyt mulla on paska tiimi ja matsuko ehkä ei kehity ikinä. Jos hyvä sijassa näkyy Evi oli tämä, mutta harvoin, kun sitä ei ole olemassa. Vielä pari generaatio. No, kuulukyt. Mennään vielä vähän sen Charen kanssa. Tää nyt on vähän pein, kun täältä ei tuu mitään. Eikö, onko se pois? Ja oliks tuolla... Onks täällä mitään? Ei. Minä olen ainakin muistanut, että olet ehkä päässyt johonkin. Ei tässä aika hyvän näköinen suora. Voinko periaatteessa ottaa vain saaren pois? Niin, ja laittaa se jollekin toiselle. Mietin, että mä saisin vaan tälle nopeammin expaan. Mulla on sen verran pienlevelinen tiimi, että mun on pakko pitää sarja koko ajan olla. Mä tiedän, miksi mä tulen kaksi strengthia, ja se on svinupi. Paljon tekee loukikin. Ei mitään. Niin miten... Mä oon taas... En level equals damage HP. Niin sekin tasan 36 tällä hetkellä. En mä kyllä. Ehkä olisi ihan paljon sitä käsin tälläs. Aina puolet. Voi vittu acid. Vittu nyt on vaikea, kaikki on niin paskoja. Ei se viipin pelissä toka. Ja killer statsit nyt. Mä sanon parempi attackki. Koska tuntuu, että mä oon varma, että grassi on ainakin spesiaali, mutta poisonista mä en oo ihan varma. Kyllä mä kehtaisin vielä eikata, että se on, sekin on spesiaali näissä vanhoissa. Et ei tuo attackki nyt paljon oo mitään vaikuta. Toki kun sanoo, että toi oikeesti voidaan saa yhtään niinku esim. Normaali iskua, niin tää noin se räppi. Ja onks poveri luokkaa 10. No kohta me ollaan saatu yksi leveli.
Koitas tätä. Tää voi olla vähän virhe, mutta... No meni meillä varmaan puolet heiltä, ei yhtään, nyt se tulee just tommonen. Miten se, nyt tulee pilkkää vitu jynksiä, kun vaihoin tohon Svinupi. Tekee puolet, eikä mulle se oo sitä... Se on 10 levelin pienempi kolbatti. Mahan paines borders on jotenkin puolet. Ja jos mulla on Nevermelt Ice, niin ei se oo kyllä vansotannut silloinkaan. Jonkin verran tehnyt. Toinen on kai tuttu takedown, joka uskalla käyttää. Ollaankin jo kuolleet. Eiks mä kusetuksella vielä PP:tä? Vai en mä käyttänyt sitä yhtä? No sitten on varmaan saatana varmasti PP. Toikakin varmaan saa enää mitään iskuja leveli. Ei mulla ainakaan kyse ehkä kun takedowni saattaa saada. Kyse ei vaan tässä välissä. No. Tai onko slagi eki jostain? En mä sitä, onko se keksitty vielä tässä vaiheessa. Se on aika kova. Mä läpää Googla. Google sanoo, että ei oo vittu keksitty. Mikä etänyt? Serepi. Niin kyllä se näkyy, että se on olemassa koodit, mutta tässä lukee vaan locations, niin ne alkaa blackista ja whiteista. Mikä logiikka? Kai se sitten vaan niin, että sen saa just pelkästään tai chanceilta ja semmosilta. Mun mielestä voisi lukea kuitenkin tuossa location kohdassa sitten. Mä en tiedä, miksi meni. Näin. Miksi mä muistan, että tuossa on niinku suoraa pilosvaini myös, että se olisi ollut kuin rare. Ei kyllä saatana varmasti saa, jos se 38 levelisenä kehittyy. Taas hiilaamaan. Jääkö kattoo, että grindaaks me tuossa Victory-peliä kovin paljon? Ainakaan ennen tuot salia, kun en se tee siellä mitään. Aivan hyvin vaan jättää sen boksille ja ottaa uhrattavan siihen tilalle. Kyllä se on 30 varmaan vähintä kuitenkin. Joo, voisi taas tulla jotain. Mä en tiedä, miksi tää... Tää on ku kiva luola, kun täältä ei tuu enkonttere. Nyt niitä tarvis, niin se on vähän persästä.
kulpateissa expo. Ja nyt mä näen, mä lyön jokaisen confusionin läpi. Hullu tuuri. Villeä kolbatteja vasta. Niin pitääkö jossain vaiheessa hakkaa ne treenerikin sieltä salilta? En tiedä paljon siellä niitä on. Enkö musta yhtä minkä näköinen sali ees on näissä alkuperäisissä. Siinä on joku sellainen outo pusle noissa remakeissa, mutta en tiedä onko tässä mitään pusle. Voisiko vaihtaa tää? Tunne nyt vähän kyllä elireunalla tossa. Ne niin mulla on vissi headputtikin vielä käyttämässä. Silläkin voisi saada encounterit niistä kaupungeista. Mutta sieltä tulee aika pieni levelisiä ja ei sieltä aina tuu muutenkaan. Sieltä olisi kuin Heracrossia varmaan kuin Aipomia mahdollista saada. Toinen niistä on ok. Ja tänne ei Heracrossikaan kyllä varmaan alkuperäisessä ole mikään kovin hyvä. Ei se varmaan saa mitään iskuja. Aipomia ei kehity, niin se on vähän turha. No, ehkä nyt mennä hakkaan ne treenerit. Tuu varmaan tätä valintaa katumaan. No kuitenkin ehkä tälle sen EXP-sana. Mikä he toi tuolla? Antoi aivan paskan itemi. Olisi toi ihan hyvä, jos me saatais se Shadow Ball jollekin. Ei sitä oikein kukaan saa. Niin ne on aika samannäköinen kuin niissä remakeissa. Tässä ei vaan itse asiassa samanlaisia pusle. Niin heti paralyysis. Heti menottiin kuolla. Menee hyvin. Dragon Rake on vähän perseestä. Sekin on vähän semmoinen ainoa varmaan. Mitä, mikä noin. Dragon tyyppi isku, mikä tässä vaiheessa peliä on niinku sellainen laillisen tuntunen. Kaikki muuta varmaan vähän liian voimakkaita. Okei, vaikka mullakin on jotain tosi Pokemonia, mulla on joku 40 HP. Joku 100 HP. Mutta ei sekään silti paljon pelasta. Mähän täällä on tää strength-hommi. Mitähän vittu mä osuin jokaisen lyön? Vital Trophy on ainakin aika hyvä.
mä en tiedä, miksi mä tein näitä pusleja, kun tää varmaan pitää tehdä uudestaan. Sitten kun tänne, jos täältä lähtee, niin tää on varmaan resetta. Noin. Ei saatu varmaan yhtään leveli. Mielestäni noista, ne vois jotenkin tehdä noista, että noista salitreenerit voi niinku grindata. Kun ei se nyt oo mitään järkeä, että pitää alkata kerran. Voinko mä ottaa niin? Ei, ei ne sano niitä numerot. Mikä leveli tässä on? Ai niin, täällä oli Magikarppi. Ehkä me nyt... Tästä tuli enemmän pelkkää Magikarppi. Tos kyllä näkin noista treeneristäkin, että ei toi machoke ehkä ihan yksin pysty kärräämään. No se kuoksire vielä, niin ehkä sen kanssa ne olisi kahdestaan voinut hakata. Sitten magneton olisi vielä vähän supportta ja sudovuud. Nyt on vähän paha. Pitää ehkä vaan katsoa ne iskut serebiistä, että mitä mikäkin Dragonari osaa ja sen perusteella vähän matchupata, että minkä mä hakkaan milläkin. No miksi mä taas pidän tässä? EXP-sarja. Ei tuolla tee mitään, jos se kehittyy ja sen jälkeen on vielä vähän kyseenalan. Muuten, milloin olisi pitää mennä hakkaa Ho-o? Mä muistan, että se olisi ollut ennen tästä vikaa sali. Mä otan vittu Ho-ohin tiimi. Mä oon niin alas vajonnut. When do I get Ho-oh gold? Missä mä saan Master Ball? How to get unlimited master? En mä nyt ihan niin tarvi. Äften joo. Pitää vetää kaikki salit. Ja mä en ala sitä Ho-ohia ilman Master Ballia hakemaan. Kuitenkin tappaa mun kotiimi. Mä enkä hakee sen sitten vikan salin jälkeen. Niin kuin mulla hajovisi se Rainbow Wing, oli se mikä siihen tarvi. Oh, jos näitä enkotterit tulisi niinku tätä tahtia, niin ei tässä kauaa me... Kehittyykö se 33? Fury attack on kyllä paski isku. Nyt se kyllä kehittyy, no nyt me saadaan... No en mä kyllä olisi vittu oottanut se Blizzard 46 leveliksi. Ja nyt vedetään tällä. Ai, siellä on... Joo.
Niin, totta kai sulla on parempi attack. Tämäkö se on aina, että fyysiset iskut on noita... Mitä ne on? Ice, ei kun normaaleja. Paitsi, että Hardcoldissa ainakin saa ton Earthquakein TM Victory Roadin. Mä en tiedä, saaks tässä. Tollehan se on aika täydellinen. Mä olis kyllä niin helppo nyt, jos meillä olis Quaxire vielä hengissä. Sillä on niin kaikki... Sillä on niin full move-setti. Hullu coverake. Kaikki löyty. Tän hetkisen Pokemon ei ole millään mitään. Ainakaan nyt enkontreita nyt ei. Lähe. Mä voin klikata poistus pelistä. Alkaa vituttamaan vähän noin nopeutut äänet. Edetään vaan hiljaisuudessa. Mä en tiedä, onko sellaista niinku ROM-häkkiä, varsinkin näistä vanhoista Pokemonista, missä niinku, mikä nopeuttaisi noita battleja. Mä en tiedä, mistä sanoin tolleen. Luulisin, että olisi sellainen keksitty. Olisi se nyt aika hyvä. Mä nyt loppu epä. Taas vaikka taas. Nyt kyllä toi ei varmaan tarvii enää EXP-sarja. Veikkaat, kun se on 10 leveli isompi, nyt se on kehitty. Kyllä se varmaan pärjää. Niin mä varmaan heitä se Evermelt Iceen niin ihan pysyvästi. Jännä, että mä ei saa mitään niinku oikeeta iskua. Niin on Powder Snow ja Thunder Shock niinku sen Magnetonillakin. Ei ne aikyhän ne saa sitten Zapkannon ja Blizzardin, mutta ne saa niin myöhä. Kai se on tässä vähän kantoki, jota mä en kyllä vedä. Aika alkaa vituttamaan. Mä sitten onko se kovin paljon isompi leveli sen villitsalalan routa. Se on vaan vaarallinen routeni. Ei edes mitään muutakaan grindauspaikkaa ole. En mä Victory Roadin sen lähellekään varmaan vielä pääse. Se on kyllä vähän tyhmä. En mä suussa kysyäksi missään vaiheessa, onko sulle kaikki niinku patket. Jossain peleissä aina tulee jotain kohti, että ne kysytään niinku ennen sitä Victory Roadia. Sitten jossain ei ole niinku mitään. Ainakin niinku alkuperä, Redissä, Bluessa ja Blackissä, Whiteissa on ne sellaiset hommat, missä aina kysytään jokainen patke, että onko sulla se. Muissa ei mun mielestä ole. Mitä? Hetkinen. Miksi tää on oikeesti joku hyvä isku? Mitä helvetti? Toi Mimik olis kyllä... Tai no, ei se oo hyvä. Ei se oo, se on ihan paska. Mimik on vähän niinku transformi, et no molemmat on hyviä iskuja, mutta kun niihin pitää sijoittaa se yksi vuoro, niin...
Voisi olla ok, jos olisi niin vähän nopeampi Pokemoni. Se on Sudowoodo, niin... Siinä mielessä vähän turhaa. Mä en tiedä vaan, millä mennä yrittää tuota salia. Ei pysty. Minkä leveleen tää nyt on? Joo, on tuo 29, ihan hyvä. Tuo on Pilosvanin sprite, mä muistin, että se oli noin tyhmä. Siitä näkyy vaan tuo niin yläosa. On melkein one shot. Kyllähän tää nyt saa kattuna aika hyvin yksi. Onko mä mitään TM? Onko tää surfi? Ei. Saanko tää Shadow Ball? Saanko se Iron Tail? Ei. Vittu, mulla on Aisivin. Joo, vittu, mä puhun ihan paskaa. Eihän mulla mitään. No, mä opetan sen nyt heti. Ei toi nyt... Olisiko tos nyt 55 poweri? Joo. No on se parempi kuin 40. Hyvä, että muisti. En mä nyt muistanut, kävin vaan kattonut TM. Kyllä nyt helpottaa vähän se. Nyt vaan se ottaa tuu kolpatit. Nyt kolpatit lähti piiloon, kun... Ai niin vittu, mutta siinä on... Olisiko siinä 45 akkurasi? Eli käytännössä siinä on varmaan kuin 50. Ainakin siitä tuntuu, kun menee koko ajan ohi. Näet mä kyllä hakkaa. Ikinä tiedä, mitä noin keksi. Tuo on vähän kuin niillä Dragonaren on niitä surfe. Et... Tuo on vähän harmi, kun en mä täällä... Mun Ice-Typeillakaan mitään tee, kun tää on Groundi myös. Mä voin periaatteessa katsoa, että oli yhden niistä Dragonairesta. Jos mä oikein katsoin, niin yhdellä oli Thunderboltti, mutta ei surfi. Olisiko yhdellä ollut Ice Beam kanssa, mutta mä en tiedä, oliko siellä surfi. Se Ice Beam on vähän kuin mä resistaan sitä. Tää on Groundi. Se Lansekin on vähän kuin sillä on niitä jotain Fire Blastia mun mielestä. Olisiko silläkin ollut niin kuin, että se on kolme Dragonairia, yhdellä olisi Thunderia tällaista, yhdellä on Fire Blastia. Viimeisä on kuin Ice Beam tai Blitzardi. Mä nyt oletan, että tämä selviää sinne Lanseen asti. Tämä on ehkä vähän liikaa odotettu. Testit takedown. Tuntui toimiva. Sen tappuks Powder Snow muuten yhdestä. Tähän boosted. Mistä niinku saa jotain shelteri? En mä, ei varmaan mistä. Se voisi olla hyvä. Tai no, no joo. Ei sekään mitään niinku ice-iskua varmaan saa. Se on just sen näkön. Se ice-ikin on vähän kuin... Ice Pokemon, mikä saa Ice-iskua, niin se on vaan niinku turha. Icehän ei, sehän resistaa pelkän itteensä. Se käytännössä vaan tuo joku kolme uutta viikkiä. Se aivan turha. Ja täällä läpäällä joku superpotti on. Olis kyllä saada näistä helpompi, jos mä, mulla ei ole tuot hiilisääntö. Mut se on vähän kuin se on liian helppo, koska tuo vaikka spämmää noita potioneja niinku koko ajan matsissa. Mikäs levelinen tää nyt on? Tän jälkeen, seuraava jälkeen 36. Mä nyt sanoin, jos mä täällä mitään haluan tehdä, niin tää vähintään voi olla se 40. No vaihtaa vaikka hetkeksi tähän. Tuolta alkaa PP loppumaan.
Tää on 39. Mä nyt vedän tän 40. Melkein pakko. Ei tiedä paljon Dragonairilla on niinku max healthi. Tai no joo, no, kyllä nyt joku low kick tekee enemmän. Joku 40 damakeinen seismik tossa. Kyllä niin varmaan kuin 100 HP. En ole sitäkään ajatellut, että voi periaatteessa toihan niinku Dragon Rake. Itse asiassa toihan niinku tismalleen Dragon Rake nyt, kun mä vedän sen 40-leveliksi. Siinä mielessä se on ihan ok. En ole ikinä jotenkin ajatellut. Jotenkin mä oon aina ajatellut, että se poveri, niinku vaan että se poveri muuttuu sen levelin perusteella. Sehän onkin vissi, että vai miten sinä luki? Niin, equals damage HP. Niin, eli se tekee tasan 40 HP damage. Vielä yksi. Näin, sepän mä oon vittu Endure. Olis tää muuten, mikä tänä attack oli? Oh, oli se 100, se oli defense. Mä katsoin, että mitä se voi olla noin paska. Jäädään hiilaamassa. Ja nyt se vaikka ei tarvitse kuunnella näistä helvetin nopeutusääntä. Mä ajattelin, että toi toimii silleen, että kun mä toi aktiivinen toi mun ruutu tai toi emulaattori tällä hetkellä, mutta silloin mä pystyn niinku liikuttaa, että se ei pausata sitä. En kyllä saa varmaan asetuksista laitettu, että se pausuttaisi. Tälle leveli. En ole tullut yhtään mitään. Kas vinu pito loppumaan, kun kaikki on tapettu. Monta Pokemon on tossa kuollut, jos mä oon jäänyt grindaa sinne alaroutena. Mulla ei se enää ketään hengissä. Devit on varmaan vittuulaksi ja laittanut niitä gravelereja sinne vikalle routena. Tai tosi vika tolle routelle. Eihän toi vielä viimeinen. Joo. Ei kyllä tuu vittu mitään. Pyhyn tässä vaiheessa katsoa nyt vähän, ottaa ne levelit tuohon auki. Vähän katsoa nyt matchappe. Mä en tiedä, tulee noin randomin, että millä se aloittaa. Mä veikkaan, toi, mikä tuossa on ekana, niin silloin Surfi Slam Dragon Breath Thunder Wave. Toi pitää hakata jollain muulla kuin Pilosvainen. Sitten tuo tokalla on niin kuin Thunderbolt ja Dragon Breath ja tällaista. Tuolla yhdellä Ice Beam. Että se on Surf Thunderbolt ja Ice Beam on se, mikä muuttuu noin välillä. Periaatteessa mä voisin tuon... Ai, mutta niin, mutta tää on ihan persistä, voi vittu. Mä voisin nyt aloittaa sillä Surfilla. Jos aloittaa sillä Thunderbolt Dragonairilla, niin voisin pakosti vaan hakata sen tuolla Pilosvainilla. Eiku onhan se hyvä, joo. Mä vaan tapaan sen surfi jollain muulle, sit mä vaihan, kun se vaihtaa kun muun Dragonairin kentälle, missä mä laitan Pilosvain. Vaan pitää toivoa, että se on se Thunderbolt, eikä se Ice Beam, kun se Ice Beam tekee ihan vitusti damakeen. Mä menen tähän 3-8, koska mä kuitenkin hakkaan sitä Kindraa tällä.
Ei tää pärjää sillä. Ei kyllä varmaan pärjää kukaan muukaan. Ei se ollut... Ne oli 3-8 ne muut. Eikö ne on 3-7? No sitä mä oon yhden levelin isompi. Ei kyllä paljon lohdut. Mitä nyt tuosta 500 expaa tuosta kolmatista? Voinko vetää itseasiassa... Vedän muutaman levelin tuolle Tentacruelle. Ja kuitenkin rehistaa sen Kintran surfi. Silleen teoriassa ainakin voisi tehdä jotain. Ei kyllä varmaan tee. No niin, ja vielä yksi. Tää vaikka... Tääkin varmaan hakkaa sitä Kintran. Laitetaan tälle joku yksi leveli. Ehkä mä hakkaan tällaisen surfi Dragonairi. Ei tää kyllä vittu pärjää sillä. Jollain se on pakko hakata. Mä haluan säästää ton Machoken sitä Kintraa vasta. Mä haluunko? Kyllä mä nyt varmaan haluu. Voitko vittu ihan monta vuonna? Kuinka vittu 10 vuoro? No niin, se on 23 leveli. Tio, en mä vedä sille yhtään leveli. Siinä menee joku valovuos. Mennään vaan kuolee sinne salille. Äänet takaisin. Noin. Ja depositataan tää. Miten meni? Ei, niin mä unohdin minkä mä sitten postin. Nyt. No, aktoi. Ja kun en mennyt uhraukset, niin ei mitään, en tarvi olla hengissä, niin... Tää on läpällä vaikka toi. Jos me jotenkin saataisiin sitten me transformattu. Joo, nyt ne matchupit. Eli ekaan on pakko olla joko Machoke tai Magnetoni. Mulla on parempi... Katos. 8866. Niin on aika samat. Ehkä me yritetään tuolla Magnetonin. Oho. Mä en tiedä mihin nää kivet pitää työntää. Ne ei ainakaan vittu siihen. Tää saattoi vielä olla itseasiassa yksi treeneri. Ton kiven jälkeen. Eiköhän ensin pitää nyt työntää kun toi yksi kivi.
pitääkää hiilaamassa. No on kyllä, onneksi niillä sitä Dragon Prettiä noilla niinku salin tai ton liiderin Pokemonin, niillä on Dragon Pretti. Mikä sit oikeesti voi tehdä damake. Ja siinä on sitä potentiaalia enemmän. Mä en kyllä tuu voittaa tästä sali. Mä oon 100% varmaan, että mennään nyt vittu kuolema. Tein nopeuta yhtä. Challenge. Ja nyt kuitenkin se repis luki väärin, että onko joku Fire Blast ja... Aivan vaan nopeampi. Nyt olisi vitu hyvä, jos mä selviäisin, että se olisi jotenkin ilmaisemman damake. Okei, no. Ai vittu, se voi heittää mut Thunder Wave. Mä ainakin luulin, että se aikaisemminkin feilasi. Mä luulin, että se oli sen takia, kun mä oon elektrikki, mutta eihän se nämä ollut. Nyt työ itses. Please. Hyvä, noni. Nyt mä en tiedä hiilaako se. Ei, noni mä tapoin sen ilman. Mä oon paralyysissä nyt vähän kuse. Sitten mä mietin, kun... Tähän resistaa niin kaikki... Nää Dragonairien iskut vissi. Mut... Kyllä mut on pakko tää Pilosvainenkin joskus käyttää, kun tälle ei tee... Toivottavasti oli se vitu surffi toi... Äsken. Se ei käyttänyt sitä kertaa. Paljon sitä tekee. Ei vittu, ei mitään. Mut vittu meni paralyysi. Noniin. Tietenkin. Tekunni on iloinen, että se ei tee mitään damakea. Tänne pitäis sitä vähintään puolessa. Nyt mä tapan se, jos mä en jää paralyysi. Noin. Sitten. Mä luulen, että tää oli se Thunderboltti, kun tää ei... Tässä päämmäs kuitenkin vaan Dragon Pretti. Ai nyt se vaihtaa Kindra. Nyt on Uroksen aika. Niin on muuten mä... Mä olisin käyttää tuota Sudowoodoista viimeistä... Mikä se on? Viimeistä Dragonaria vasta. Koska... Ei tästä surffia vastaa oikein mitään tee. Joo. Sehän teki aivan helvetisti. Mitä se nyt teki? Osais vielä laske. Teki joku vähän alle 60. Eikö vähän yli 60. Mä nyt otan sen riski ja lyön vielä kerran. Mun nyt on jonkin asteen, että sehän siellä henki. Jos mä laskin oikein. Joo. Voi olla rank. Paljon. Inktra. Speed. Pokemon. Base Beam 86. Machoke. Speed. Pokemon. Tuo sitten nyt kertoa. Joo, Machoke. Base Beam joku puolet paskempi. Mä ajattelin, että voinko mä Outspeed. No siis. Mä sanoisin, että tässä vaiheessa me uhrataan tää.
Niin, joo. Totta kai. Jos se ei olisi hiilannut mun taktiikka, olisi vaihtaa tähän ja tappaa sen. Joo, mä sanoisin, että me hävittiin. Mä oon nopeampi kuitenkin. Noni, nyt se oli siinä. Nekin meni vittu ohi. Tos kyllä Flint saas chanssi, mutta... Joo. Ei, mikä mulla on vielä hengissä? Tämä. Vittu, se olisi ollut nopea, eikö se oli paralyys. Hetkinen, aha. Joo, no se oli... Periaatteessa mä olisin levuttanut tot ki... Mikä toi? Tentacruelia enemmän, niin mä olisin voittanut. Tai siis, no jos mulla olisi ollut paremmat Pokemonit. Esim. Quaxire. Siis Quaxire mä olisin voittanut pakosta. Jos se olisi ollut hengissä. Tuo on nyt vähän ikävä. Mä tiesin, että on viimeinen sali on vaikea. Se oli kyllä vitun trolli se Graveleri. Se Kintrakemäkö ei se ole mitään superi. Ja se hyperpotio, niin sehän oli nyt aivan niinku floppi. En oikein muuta liiderit ole käyttänyt noita potioneja niinku yhtä. Tää nyt päätti sitten käyttää. Nyt joo, niin sehän mennä... Kyllähän tää nyt semikauan kesti, nyt täytyy mennä Mahjongi. Lopetaan vaan tähän. En tiedä missä vaiheessa taas voisin pelata kuin Pokemoni. Kyllä nyt aina pitää kuin Pokemoni olla kesken klassikko. Mitä mä nyt olis pelannut? Emeraldin ne Diamond Pearl remakeit. Seuraavaksi sit varmaan kuin vitosken. Tai joku... Joku X ja Y vois olla ihan hauska. Pitää harkita. No, eikä ne saa siinä. Vittu,